No niin, katsotaan pystytäänkö 60 minuuttia tekemään liveä. Minä rupean tekemään YouTubeen. Ne on rekkavideoita ja sellaista. Kyllä se tästä. Mutta kun tämä 60 minuuttia vain, niin voi olla, että ei pysty tekemään semmoisia videoita. Mutta se nyt näkee, miten kauan pystyy tekemään. Mutta pystytään tänne julkaisemaan muutenkin musiikkia. Sellaista. Näin se on, näin se on. Asiat tästä pikkuhiljaa etenee. Opetellaan vähän tätä liven tekemistä täällä YouTubessa. Tämä kohta katkeaa, niin